Gawa. Gawa kysyy Nadjalta, että voiko kertoa jotain, no, jotain Dragosta. Nadja. Aa, oot päässyt noin pitkälle. Hyvä on, minäpä kerron. Hyvä on, Gawa. Minä kerron. Minä kerran tapasin Dragon. Olin rakastunut häneen, mutta minä pakenin häntä ja tulin tänne Valakias, veljeni Dragon luo. Ja olen ollut 50 vuotta hänestä erossa, että olen pantu ja hän ei ole löytänyt minua. Mutta mä voin kertoa, miksi mä pakenin Dragoa, mutta varoitan sua kauan. Varo häntä. No mikä nyt on? Voitko kertoa? Hyvä on, minä kerron. Mä pakenin sen takia Dragoa, kato kun mä sain selville, mitä Draco haluaa minusta, niin pakenin heti. No, mitä hän sitten haluaa? Hän halusi minun kehon veren. Siis niinku, hä? Koko veren sun kehon? Mitä ihmettä? En mä, siis, et oo tosissas. No, mutta kun se on totta. No, kai mun pitää sitten uskoa sua, Nadja, koska sä oot mun paras ystävä.